Se on morjesta. Nyt me ollaan Irakissa jotenkin epämääräisen olosessa mestassa. Ja mukamas meillä on nyt 9 tonnia kierrätysmuovia, mutta mä epäilen, että meillä on jotain vähän laittomampaa kyydissä. Ja siitä on osoituksena nämä sulaneet kärryt täällä ja lasketaan uutta reittiä. Epämääräiset tynnyrit, mitä täällä poltellaan, mutta katsotaan, jos selvittäisi. Itse asiassa nyt katsotaan vielä se, että päästäänhän me sitä pikkutietä pitkin vaikka tonne asti. Niin, ei mennä samaa tietä, mitä mentiin viime videolla. Meillä varmaan puskee tässä 100 metrin päästä. No joo, ei me voida pitää lepotaukoa. Meidän on pakko vetää tää yhdellä rykäisyllä. Noin 24 minuuttia oikeassa elämässä on meidän arvioitu laskeutumisaika. Ajat ylinopeutta. Ja varmaan ton ikkunan saa pistää kans jo kiinni. Ja tosissaan Irakin puolella ollaan. Ja nyt ollaan niinku käyty tuolla, missä mä halusin käydä. Eli tuolla kartan tavallaan äärilaidalla. Joten nyt se varsinainen matka kohti Turkua pääsee niinku ihan oikeesti 100 metrin päästä käänny vasemmalle. Eli me käännytään tonne. Käänny vasemmalle. Koska mä nyt haluan tän pikkutien nähdä täältä kanssa, kun tultiin motaria pitkin tänne suuntaan, niin mennään nyt toiseen suuntaan sitten tällä. Tai tätä reittiä. Nyt on kyllä oikeasti kiva, kun näkee noin autojen valot tarpeeksi kaukaa, niin voi noita. Wow, nyt muuttuu aamu aika nopeasti. Niin on kiva, kun näkee tosissaan kaukana autojen valot, niin voi noin pitkät valotkin ottaa vähän ajoissa pois. Mutta oli kyllä aika nopea toi aamun sarastus tuolta. Mutta tää on kyllä siis tää graffamodi, mikä on 100 metrin päästä käänny vasemmalle. On just tohon säätilaan, niin on kyllä todella upean näköinen. Käänny vasemmalle. Ja sitten käänny vasemmalle. Tännekö? Onpa ihmeelliset tiet. Todella oudot. Onkohan siellä jo? Ei tuolla mikään raja vielä voi olla. Siellä joku lippu ainakin liehuu, mutta katsotaas. Ei. Siinä on vaan tämmönen poliisin tsekkausmesta. Hävittäjä. Ai, aika liikellä raja uskaltaa lentää, ettei nyt vaan tulisi mitään ohjusiskuu nyt. Toinen. Nyt on kyllä joku. Onko täällä joku sotatila nyt päällä? Nyt alkaa vähän pelottamaan jo. Tai sitten ne on mulle noin hävittäjä saattue, kun mulla on oikeesti jotain muuta kuin kierrätysmuovia tuolla.
lisää menee. Nyt kyllä tota. Nyt oikeesti. Koht tulee ihan varmaan joku. Ei siinä ne pörrää tossa muuten ympäri nyt. Tai ympyrää tällä hetkellä. Ne menee nyt tuolla toi toinen. Ja toi toinen teki tosta kaarroksessa. Ne menee kaksi näköjään. Nyt mä haluun äkkiä pois täältä Irakista. Ihan tässä rajan päällä muuten vetävät. Ne käy niinku tässä rajalla kiertämässä ympäri. Siellä muuten tulee vähän Lähi-idän öljyä. Nostetaan siitä. Tosta mun mielestä alkaa se raja-alue. Sadan metrin päästä käänny oikealle. Käänny oikealle. Oliko se Lada? Joo. Lada Niva. Aha, mullakin muuten pukaa noin valot näkee. Kun mä otan vilkun vasemmalle, niin menee noin pitkät valotkin samalla. Toi kääntyy vasemmalle, se ei tuu pääsee muuten ikinä siitä. Käännetään tänne rajalle. Päästäänkö me hengistä pois vai ei? Aja suoraan eteenpäin. Viimeksi tässä rajalla sanoi jotain, että aja jonnekin. Lasketaan uutta reittiä. Okei, tuoltakin olisi päässyt. No, mennään nyt täältä. Onpa rumat varjot. Ei tässä ennen noin rumat noin ole ollut, vaikka mulla on kuitenkin niinku... Mulla on täydet ne varjoasetukset. Miten ne ton näköiset? Hyi olkoon. Pääsenkö mä nyt niinku... Tai siis saaks mä nyt mennä tonne? Eikö mun kuulu tässä niinku odottaa vuoroa tietenkin? Ei, kyllä noikin on tossa kaksi peräkkäin. Kyllä mäkin nyt tohon saan mennä. Ikkuna auki, unohdin. Ja good evening tai morning. Kiitos. Irakin puolelta pois. Seurataan tota, oliko se Havin rekka kun tuolla meni, niin siin pukittaa äijät. Pelkään koko ajan, että tää peli kaatuu. Arabian food. Joo, mä menen. Kyllä. On tää kyllä sen verran kuumaa, että aukastaa sitä ikkunaa ja kuunnellaan vähän tota V8:n murinaa.
Musta tuntuu, että nyt on joku hätätila päällä. Täällä on niin kauhean ruuhka nyt, että porukka haluu nyt pois täältä Irakin puolelta karkuun. Mikä toi on? Se joku tuommoinen niinku tutka-asema tai joku. Sit sais muuten kaikki hyvin hedelmiä. Näyttää kyllä kolmio leiviltä. Mä en uskalla ottaa, kun pidätte semmosia majoneesipohjaisia tonnikalakolmioleipiä siinä 40 asteen helteessä. Mitäs muuten lämpötila näyttää? Näkyyks mä se täältä jostain? 28 astetta. No ei tää ei oo. Se taitaa kyllä näyttää aina 28 astetta. Stop. Yes, Jordania. Welcome to the Hashemita Kingdom. Okei. Sinnehän me just tultiin. Täällä tää havi on. Ajat ylinopeutta. Ajat ylinopeutta. Niin ajan, kun mä haluan ton Scanian edelle tässä. Jaha. Hän ei halukkaan Jordania. Mitä se nyt tuona? Tyypillinen pemari, koska tommonen kun ei niinku... Se tekee ihan mitä sattuu, ei tiedä niinku mihin päin menis. Käännyksä vai... Mitä sä nyt tuunaat? Jää sinne sitten. Nyt on meidän Irakin pikavisitti takana päin. Meillä menee ihan hilkulle, että ehditäänkö me ylipäätänsä ajoissa tätä kuormaa viemään. Tämä on näköjään noin tiukilla aikataulun osalta ainakin ollaan jo joka tapauksessa myöhässä. Tai ton, ei aikataulun, vaan ton lepotauon osalta. Poliisi ei kans siihen tahtiin vastaa. Ei tässä oikein niinku uskalla enempää ajella ylinopeut, koska sitten ne lätkäsee heti sakkoja. Ja mun siellä Irakin puolella tuli, oliko se siinä edellisen videon loppupuolella, kun tuli, oliko se 4700 sakkoa ja keikasta taidettiin saada jotain 7,5 tonnia, niin se oli vähän sit kyllä vähän sit semmonen jo, että kannattiko?
Täälläpä on aika pienellä noi niinku nopeusrajoitukset, kun siinä on jotain... Siinä on jotain niinku tekstiä. Ei kun siinä onkin jo tommoset... Mitä siinä mahtaa niinku olla? Onko siinä niinku numerot jollain muulla tavoin ilmastuna kuin noilla meidän numeroilla? Ajat ylinopeutta. Ajat ylinopeutta. Nyt ajan 90, niin saa sitä aikataulua vähän edes kiinni. Koittaa vaan katsoa, jos tulee henkilöauto vastaan, että jos se on poliisi, niin himmailee sitten. Ajat ylinopeutta. Ne on aika huomaamattomia täällä ollut noin poliisiautot. Ei meinaa oikein niitä pilleisiin katolla kauheasti erottaa kovinkaan ajat kaukaa. Ajat ylinopeutta. No ajan, ei sitä tarvitse koko aikaa herjata. Tää on nyt tää kaikkein tylsin pätkä tässä, kun ihan luoti suoraa tietä ja ihan keskellä aavikkoa. Täällä ei oo yksinkertaisesti niinku ei mitään. Musta tuntuu, että noi kukkulat tai noi hiekkadyynit, mitä onkaan, niin nekin on vedetty copypastel tänne. Tää on vähän tämmösen olonen ainakin tää tie, että tää on niinku ollu vaan pakko saada, jotta päästään tonne Irakiin asti, niin vedetään nyt joku nopea tie. Mielenkiintoista muuten nähdä sit myös toi kun tullaan sinne tavallaan Turkkimapin alueelle, koska siinähän toi Arauas teki semmosen hyvin vissiinkin purkkaviritelmä tieyhteyden näitten kahden eri kartan välille, koska tää Lähi-Itä-kartta on Pro-Modsin toimesta tungettu keskelle merta. Ajan niin ylinopeutta. Siinä on semmoinen todella typerä koukkaus tehty, niin kiva katsoa sitten, että millainen se on, koska se teki sen alle päivässä silloin ja formiviestien perusteella hyvinkin suutuspäissään tuosta Pro-Modsin touhusta, niin kiva nähdä sitten, että millainen se on, mutta sitä me ei nyt nähdä tällä videolla vielä. Ajat ylinopeutta. Tästä tulee varmaan hidastus tonne 60. Kyllä. Poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Poistu liittymästä nyt. Mihin se otti kiinni? Siis ottiko se siihen keskikorokkeeseen noin pahasti kiinni mukaan? No onneksi ei tullut mitäänkään ihan järin paljon vaurioita. Ajat ylinopeutta. Niin tänne tulla itse asiassa, kun prosentti molempia ja lasti ei kärsi. Tosin en mä nyt tiedä, miten kierrätysmuovi ihan kauheasti kärsii. Ajat ylinopeutta. Nyt mä olen jo niinku aikataulun puolesta tavallaan turvallisella vesillä, kun mä ajelen täällä tätä ylinopeutta. Täytyy nyt vähän kuitenkin seurailla silti Ajat ylinopeutta. Vastaan tulee vaan liikennettä, koska
Tuo on muuten jännä toi nopeusrajoitus, kun siinäkin on niinku tuommoinen kallella oleva viiva ja kaksi pistettä, niin se tarkoittaa satasta. Täytyykin katsoa, kun tulee seuraavaksi 60, että millainen se siinä on, että... Että onkohan ne niinku kirjoittanut siihen niinku ihan, että 100, että ne ei käytä numeroita varsinaisesti. Koska tossakin, kun oli tonne Mafrakiin, oli 70 kilsaa matkaa, niin siinä yläpuolella ei ollut numeroa 70, vaan siinä oli joku tekstinpätkä. Toi on poliisi. Ajat ylinopeutta. Se on muuten todennäköisesti silleen, että ne kirjoittaa sitten ihan vaan sen satasen siihen. Ajat ylinopeutta. Sieltä ei tulisi ketään. No tuolla onkin näköjään sitten kujo. Onks poliisi? Miten tässä on? Eikö se on kolari? Katsotaan päästäänkö me tosta. Ajat ylinopeutta. Tosta ohi. Ajat ylinopeutta. Tiedän. Mutta meillä on kiire. Ajat ylinopeutta. Tiedän sen edelleen. Onko ne muuttanut tota, koska ennen se mun mielestä sanos kaksi kertaa. Tässä on ajat tää, kun tää kartta bukittaa tässä kohtaa, niin ei voi pitää sitä tuolla. Zoomausta tolla tasolla. Oi ei. Ehditäänkö bussin ohi? Kaikki antoi nätisti tietä, kiitos. Ajat ylinopeutta. Se on muuten näköjään aina, kun mä tulen omalle kaistalle, niin se alkaa niinku tavallaan alusta sitä hokemaan. Siinä on taas tää Jordanian neste. Paikallinen nähtävyys. Ajat ylinopeutta. Ui, sieltä tulikin autoa vastaan. Poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Aha. Se ei ehtinyt hidastamaan sitten. 1200 sakkoa siitä. Mä ajattelin, että olisi toi moottorijarru saanut sen hiljentymään, mutta ei sitten. No ei tullut sentään mitään 5 000 sakkoja niin kuin viimeksi. Ajat ylinopeutta. Ajan. Ajat ylinopeutta. Eipä tää nyt ainakaan kauhean niinku kuormittavaa pelailua oo, kun luoti suoraa tietä, eikä tarvitse silleen mitään tehdä. Pysy oikealla ja sitten käänny oikealle. Käänny oikealle. Sitten on Syyrian raja seuraavaksi. Siellä onkin muuten synkemmän näköistä ilmaa tuolla Syyriassa. En tiedä, haluanko mä mennä sinne ollenkaan. Se alkaa satamaan vettä ihan justiinsa. Kyllä siinä oli jotain tuossa 60 kyltissäkin. Kyllä siinä niin kuin jotain tekstiä siinä on niiden numeroiden sijasta. Täällä on 3 kypää. Paitsi tästä kohtaa taas sitten 10. Älä viitti! Ajat ylinopeutta. Niitä kyttäätte siellä. Nyt on kyllä niinku
toi on nyt jo typerää, tommonen kyttääminen. Mikä koti on ne sieltä? Ja ei ole hyvä päivä. Kiusaatte minua, viette mun rahat. Tämmönen pienyrittäjä ja kaikki viedään. Kiitos, hei. Joo, eli ilmeisesti nyt tullaan sitten Syyriaan. Kyllä. Mitäs tää näyttää vielä? Joo, meidän pitäisi just ehtiä viemään kuorma ennen kuin tulee tota... Sitten toi lepotauko päällä. Täällä on punaiset poliisiautot. Teillä on täällä Syyriassa vähän synkemmän näköiset ilmat, että onks ilmoja pidellyt noin niinku muuten, että... Jaha, ei oo aikaa jutella. Selvää, kiitos, hei. Ei sitten. Siinä on taas poliisi kyttäämässä. Onks se 80 suoraan? Kyllä. Sadan metrin päästä käänny vasemmalle. Okei, checkpointi. Tällaisessa mä vedin sen melkein 5 000 sakon, kun vedin jotain 60. Käänny vasemmalle. Damaskos. Tässäkään ei tietenkään mitään... Ei jumankauta. Pysy oikealla. Ja sitten käänny oikealle. Ja täällä on tarkastuspiste. Käänny oikealle. Joo, eli tää on tää... Koko kaupunki tavallaan niinku... Tällaista checkpointtia. Täytyy olla varomainen. Minä kyllä pysähdy. Tuleeko sakko? Ei tuu siitä sentään. Porsche pysähtyi kuuliaisesti. Pitkä matka Itraan. Olisikohan sitten jo silleen, että seuraavalla videolla joskus sitten pääsis tonne tota Turkin puolelle. Tullaanpa taas johonkin rajalle jo.
Ei, kun tää on vaan nää kaupungit on näillä checkpointeilla suojailtu. Poistu liikenneympyrän ensimmäisestä liittymästä. Auto. Itzraan on 8 kilometriä. No nyt et oo tosissas. Mitä vittu? Poistu liittymästä nyt. Mulla oli ylinopeus 49 kilsaa ja mä sain 6 000 sakon. Vaikka mä olin 60 alueella, mulla oli ehkä 30 vauhtia. Mulla ei edes voinut olla noin paljon ylinopeutta. Voi juman kautaa. Nyt kyllä, nää huijaa meiltä rahaa. Ihan selkeästi. Tässä vissi 60. 100 metrin päästä käänny vasemmalle. Otetaan kyllä niin varman päälle, että tästä ei oteta. Siis miten siitä voi tulla? Kun nyt on jo 60, niin tämmöisessä kohtaa mä lähdin käänny vasemmalle kiihdyttämään. Olet saapunut kohteeseen. Nyt kun on näin vähän aikaa ja mulla ei ole näistä pakituksista tullut tähän mennessä nyt yhtään mitään, niin nyt mä vedän tän vaan tästä. Katsotaan tosta kartasta, että onks täällä edes mitään tallia tai mitään. Damaskoksessa varmaan olis. Mä luulen, että mä ajan tonne. Pitää sen lepotauon siellä. Aloitetaan reitti. Tää ei kyllä tästä tuu taittumaan. Nostetaan se teli ylös. Tuli jo rikesakot, kun ei ole lepotaukoa pidetty, mutta kun ei nyt ole oikein paikkaa mihin mennä. Käänny vasemmalle. Pysy vasemmalla. Ja sitten käänny vasemmalle. Käänny vasemmalle. Täällä ei taida olla muuta semmoista. Rajatsekkausta ei. On kyllä komea silta. Ajat ylinopeutta. Täällä on 30 rajoitus ihan sama.
nyt täällä on jo armeija. Aha! Nyt oli kyllä käynyt erikoinen erikoinen kolari. Meni ehkä kilometri yli nopeutta. Joopa. Nyt alkaa aika hyvin tulee kyllä sit sakkoja tässä koko ajan. Tuosta me mennään tuohon huoltoasemalle. Ja sitten aja liittymästä oikealle. Siinä on sitten lepotauon paikka ja nukkumispaikka ja sun muuta. Olet saapunut kohteeseen. Ensin tankataan tossa. Täällä on ainakin halpaa diisseli, 47 senttiä litra. Olispa tällaista Suomessakin. 380 kotti 800 litraa, ei paha. Sitten meidän pitäisi päästä tohon jotenkin nukkumaan. Tiedä millä mä saan tän vekottimen tähän. Tähän käännettyä. Elää tuu sieltä nyt, kun mä olen menossa nukkumaan siihen. Niin olisi nyt pakko tulla sieltä. Nyt meidän kiertämään täältä jostain. Ihan hevon kuusesta. Tämä trippimittari piti nollata noin. Näin. Siihen autoparkkiin vaihde vapaalle. Otetaan lepotauko siinä. Ja me päätetään tää video tähän ja toivon, että ensi jaksossa päästäisiin sitten jo Turkin puolelle, mutta en tiedä. Katsotaan, se on morjesta.